Morjesta! Tervetuloa taas LumuArtin taidevideoon. Tällä kertaa jälleen kerran luvassa jotain uutta ja erilaista. Nimittäin mä sain tilauksen. Multa tilattiin taulu, jonka koko oli noin 50 kertaa 40, mutta sit mä katsoin sitä mallikuvaa, niin mä päättelin, että 50 kertaa 30 olisi just sopivan kokoinen taulu tähän kuvaan. Mutta sen kokoisia kehyksiä ei löytynyt. Joten tuolla kävin Artelieessa ostamassa, mistä kehyksiä yleensä ostan, niin siellä suositeltiin, että hei, mutta meillä on tämmösiä kehyspuita, että miksi et tee itse? No sitten mä innostuin, että totta kai mä teen itse sitten ja ostin sieltä kehykset. Nyt mulla on tämmöiset kehykset 50 kertaa 30 ja tässä videossa minä tulen ensinnäkin tekemään tämän kehyksen, sitten mä päällystän sen, mä ostin sieltä tämmöstä kangasta. Tää oliko tää raakaa puuvillaa nimeltään tää kangas. Ja mä pingotan sen tohon kehysten päälle. Sitten se pitää pohjustaa ensin semmosella vesiliimaseoksella. Suositeltiin, että erikepperi on hyvä siihen. Mä teen semmosen. Ja sen jälkeen kun se on kuivunut, niin sit siihen pistetään tämmöstä gessoa. Ja sit se, kun se on kuivunut, niin sit se on valmis niin kun maalauspohja maalattavaksi. Ja sit mä rupeen maalaamaan sitä kuvaa. Joten tänään on siis vuorossa paljon uusia työvaiheita. Mä en oo ikinä tehnyt tätä ennen, mutta mulle vakuutettiin siellä liikkeessä, että hei, tää on helppo homma, sä et voi epäonnistua. Joten hei, teidän tuella mä uskon, että mä pystyn siihen. Tästä on siis tulossa täysin niin kun käsityönä tehty taulu. Okei, mä en oo itse sahannut näitä ja tehnyt näitä puita, mutta niin lähelle nyt kun ilman sahoja ja muita pääsee, niin tästä tulee niinku hieno projekti. Katsotaan minkälaiset tulee ja nyt ruvetaan hommiin. My name is Candy. Hyvä, mahtavaa. Mulla ei nyt oo kuin tämmönen tavallinen toimistonito ja mun niittipyssyni on varmaan kotona. Se on jäänyt sinne, niin tarvii koittaa. Mä kokeilen, että saako tällä vedettyä tähän. Jos ei saa, niin sit mä jatkan huomenna. Ohje oli sillain, että kannattaa nitoa ensin keskeltä kiinni ja sieltä edetä reunoja kohti ja kiristellä sitä saa. Hyvin meni. No joo, ehkä me jatketaan huomenna. Nyt on välineessä. Koitetaan uudestaan. Mitä? Mä en tietenkään tarkastanut aamulla, että onko täällä niitti. Kyllä täällä nyt piti olla niitti. Miksei täällä ole yhtään niittiä? Joo, palataan ensi viikolla asiaan. No niin. Se mikä teille meni näin välähdyksessä, niin mulle itse asiassa kesti 2 viikkoa muistaa ottaa niittejä kotoa. Nyt mulla vihdoin näitä on. Ja nyt I'm gonna nail this sucker.
Näin se menee. Noniin. Nyt näyttää aika hyvältä. Tää on aika piukea. Ei tää nyt mikään rumpukalvo on, mutta ei sillä tarvitse soittaa. Ja toi kuulemma noi aineet sitten, mitä me seuraavaksi siihen laitetaan, niin ne kiristää edelleen tätä kangasta vähän. Niin. Hyvä! Nyt on vihdoin tämä vaihe tehtynä. Ja ihan siisti siitä tuli. Noniin, uusi päivä ja uusi tehtävä. Nyt meidän pitää tämä meidän maalausalusta niin kuin alustaa ennen kuin sitä maalataan, koska toi kangashan imisi hirveästi väriä, niin siihen pitää laittaa 2 kerrosta. Ensin laitetaan tämmönen eri kepperistä ja vedestä koostuva liimakerros ja sen jälkeen laitetaan tämmöistä gessoa. Ja kuten arvaatte, mä en ole kumpaakaan tehnyt ikinä aikaisemmin, joten nyt mennään sitten vaan. Ohje minkä mä sain oli, että teet siitä eri kepperistä ja vedestä semmosen, että sitä pystyy pensselillä veteleen, niin sit se on hyvä. Mulla on täällä vettä. Niin, laitetaan liimaa ja sitten vähän vettä sinne sekaan, eikä toisin. No niin, ja sitten ruvetaan vaan lätkiä tätä tuohon päälle. Tää on nyt tämmöstä, tää ei ihan maitoa oo, mutta ei tää nyt mitään. En mä tiedä. Noniin. Siitä tuli itse asiassa tosi tasaisen näköinen ja tää oli varmaan just hyvä tää mun tämän viskositeetti tämän mun liimahomman, että no, sitten annetaan sen vaan kuivua ja katsotaan jos huomenna ehtis sit pistää jotain gessoa.
No niin, kyllä mä sanoisin, että nyt tää alkaa olla valmista. Tässä on tehty tosi pitkän ajan kuluessa tätä yhtä teosta. Nyt on jo marraskuu, tää tilaus taisi tulla keväällä joskus, mutta näin siinä joskus käy, että siis mulla meni tosi pitkään ennen kuin mä sain päätettyä, että millä tyylillä mä tän tekisin, ja sitten tää istui siinä mun pöydällä tää homma ja tää taulu, ja silloin tällöin aina tein muutaman ruutu kerrallaan ja fiilistelin ja kuuntelin musiikkia, ja nyt sitten mä oon siirtynyt uusiin tiloihin täällä, ja tää on jotenkin niin inspiroiva tää meikäläisen uusi studio, että nyt mä sain sitten tän tehtyä loppuun asti, ja oon kyllä tyytyväinen. Tää on mun oikeastaan ensimmäinen tämmönen maisemakuva, ja siitä tuli hieno. Kiva antaa asiakkaalle. Ja asiakkaalle laittein kuvankin tossa jo, että saavat vähän katsoa, ja sieltä tuli oikein positiivista kommenttia, joten hyvä fiilis. Ei muuta kuin jatketaan taas kaiken näköisillä erilaisilla projekteilla eteenpäin, ja hyvää syksyn jatkoa.